Jodissa räpittää moroja tois peli tulilla tällä kertaa Mario Kart Wii, ja itseään sitä tällä hetkellä edes omista, mutta meiltä löytyy täältä myös pelin omistajapaikalta, kukas on kyseessä. Morjesta vaan kaikille, täällä on Spyraus ja jotkut ehkä kattonut mun Terraria-videoita, mitä teen omalla kanavalla tuolla YouTubessa. Nyt tosin on ollut vähän pidempi tauko, mutta kyllä niitä tulee sitten silloin, kun taas ehtii armeijan kynnystä taas tehdä niitä videoja. Elikkä näin. Elikkä ollaan oltu... Amiksesta asti on oltu luokkakavereita, niin te ollaan tutustuttu. Ja laitan tonne hiton descriptioni linkin, niin päästi kurkkaamaan Terraria. Miten muuten Races 4 vissi on? Joo, otan 4 Racea. Sitten Hard. Joo. Ei saakeli Hardi, noin kyllä aika hyvin pounaa meitä. No, ehkä saattaa tää ratilla. Niin, no ratit nyt käytössä oikein. Kun mä en osaa pelaa millään, mulla kun kenkypohjelmilla ja mä... Niin, missä täällä on vaan? Saakohan tää esenempää ei vissi mun lukattu mitään muuta. En mä tiedä, mä niin hirveästi pelannut. Vedän tällä, vaikkei ratilla välttämättä tuu mitään tästä. No mitä haju kyllä näistä Wiiin autoista, no mitä tästä vaikka tollanen, kun on Hot Rodi. Manuaali tietenkin. Valkkaat sä ekaa vai miten? Ota siellä vaikka 2 ja 2 sitten. Okei, no aloitetaan tällä... No niin, sieltä meikän suosikkikenttä. Tällaiset näin, niin basic rata kuin ollaan voi. Ei mitään, tää on hauskat musiikit. No niin. Kumminkin osalta ihan ulkoa, niin katsotaan mitä tästä käy. Mä en muista kyllä nappuja. Ei kyllä miekkää, eihän sinänsä haittaa. Kakkoista vissiin kyllä kaasuttaa. Kyllä. Dude. Dude. No niin, ei konnistu super lähtee. Vittu mä kyllä... Tästä ei... Siis mä voin joskus uppaa jonkun, missä mä pelaan sille hiton Genki-upohjelmeen. Tästä saattais vaikka jopa tulla jotain. Keutetaan täältä tähän ohi. Tuosta ohi. Tästä keu... Mitä? Okei. Okay. Mistä käyttää idevit? Ai tästä hiton nuolesta. Täytyy kyllä sanoa, että ei oo tullut vähän aikaa pelattua tätä. Ei toi täytyy... Tää kuinka kauan tähän 4 menee? Mä mietin, että vois niinku... Pitäisikö lopuksi yrittää pelaa joku yksi reissi, jolla on Genki-upohjelmeen ja näkee, että se menee vähän paremmin? Joo, voi se. No niin, ota vähän salamaa siinä. Ottaa. Viimeiseen. Joo, tää vähän... Lähden keulumaan vähän, no nyt mentiin taas pysykkoon. Lähden keulimaan vähän turhaa tuossa mäessä, niin... Etä sä voi keulittua? Ei, no, meen on silleen, että lensin turvolla vähän turhan korkealle. Joo. No niin, nyt lähtee vähän. Niin... Onneksi toi bullet bill loppuu aina silleen, että se yleensä ei joku ratkoa. Niinpä. Tullu huomattu varsinkin Warriors Goldmineissa hyvin yleisesti. Eikö se ollut tän pelit jotain ihan alkukenttiä? Se oli vissiin ekan kupin. Joo, se on just ekos kupeissa. Nyt tosin kyllä palaa hermot, kun sitä ekan kerran kokeilee. Tai silloin kun aluks pelas vielä ratilla, niin... Mulla on silleen, että mä yritin päästä ne kaikki saman tien silleen... On siinä pari kertaa rakennut. Parhaimmilla tähdillä, niin... Piti vaihtaa Genki-upohjelmet, että pystyi pelaamaan. Oli tuo Captain Falcon. No, hankki Kongi, menet nyt fankkaamaan jotain muuta. Tuosta yritäis oikoa. Oi jotain. No. Mistä vetoi, että loppuu sinne? Melkein. Yoshi. Vääh. Täällä hitaillaan Yoshi-mainoksia. Koopa kaart. Tottunut pelaamaan, jolloin sulla on kevyellä hahmolla. Tätä tän tällänen, ei oikein onnistu. Millä sä oot normista pelannut? Yleensä mä pelaan tätä GameCube ja Wiita, jolla on Yoshilla. Sitten kun sain tuon Seiskan tuolle 3DS, niin sen jälkeen pelannut aina Wariolla ja... Noniin! Tää Seiska on kyllä silleen paljon hauskempi. Joo, se on ihan loistava. Ollaan taas vaihteeksi viimeiseen tää. Harmi, ettei 3DS pysty mitenkään fiksusti rekordaamaan. Niin, siinä on 2 kameraa jotenkin ovelosta. Tai sille on semmonen capture cardio olemassa, mutta se pitää, tarkoittaa sitä, että se pitää modata se 3DS. Niin. Ja se maksaa vissiin $400. Niin. Mitä vittu mä olin viimeinen? Mitä sä tälleen käy? Päässyt maaliin. Noni. Hotkutin siis sen osu... tänne kuutossialle sen tää mennä, mutta ei sitä korkeammalle. Siis muhun osu joku tossa lopussa, niin ne kaikki meni ohi. Joo. Hyvin petollinen peli. Sitten... Valkkaa se seuraavaksi joku. Tai itseasiassa sun pitää varmaan valkkaa tällä. Voit sä sillä liikuttaa. Joo, ennäköistä tällä näköjään. Mitäs kaikkea hauskaa täällä tos? Käytä näistä vanhemmista. Delfino Square. Ei, siellä ei tätä kumminkin taas sinne onnekin. Ei täällä oikeastaan mitään. Hei, DK Mountain olis, mutta... Voit olla tällään... Ei, kun ei mennä basic. Mennään Maple Trio, tää on yks mun lemppäläistä. No, eiks tää ollu muuten kans siinä...
siinä 3DS. Juu on. Vähän modattu versio tosi, kun siellä on niitä riippuja tekemään muuta mukavaa. Hotrod jaksaa nyt keulia vähän. Ei, vaan se polttaa heti moottorissa. Mä menen tänne ultimaten oikkareen. Mitä? Tiennytkään tollasesta edes. Nyt tässä on tarkoitukseen, kun toi, niin kun toi alku hidastaa tossa, että sä jäät niin kun muitten ohi, joo, ja että sä saat varhaan itemmin, kun sä oot viimeisenä. Ah, niin, ja mut sitten pääset samalla tukka todennäköisesti ekaksi ja menet rotkoon bulletpillillä. Kääntyy! Pitäisi jostain bongaa tää uusiks ja ostaa tää. Joo, se oot hinta on aika sama missä vieläkin. Onks se vieläkin jotain hiton 50 päivä jossa paikassa? Joo, ihan sama hinta. Voisi ihan hyvin ostaa tää jollain, siis niinkun, jos jossain olisi käytettynä ilman sitä rattia, mut ei varmaan missään oo. Itse asiassa minä en tänään GameStopissa yhden käytetty. Se oli jotain 29€ luokkaa. Joo, näin mä välttämättä vielä. Jos se olisi jollain 20, niin mä haluaisin ostaa tän uusiksi. Itse ostin oman Prisman alennusmyynnin, mistä oli jotain 30 juutena. Itsehän ostin julkaisupäivänä. Maksoi ihan saatanasta. Varmasti, rahaa näin 60. No niin, ja sieltä taas et mä ostin sen saman tien sen toisen ratin ja lensin ratkoon. No mulla on ihan 4 rattia itellä. Ja mä muistan, kun me pelattiin Villen kanssa silloin julkaisuviikonloppu tän 40 tuntia tätä. No, siis me tehtiin, me pelattiin vaan 3 päivää putkeen tätä. Näytkö me lunetkin sieltä päälle siitä, että reissasit jossain sateenkaarien päällä yöllä? Mitä? Näytkö me sateenkaariunien kivällä sieltä Rainbow Roadia laitetaan sieltä vaan? Ehkäpä. Mä voisin oikeesti saada jonkun boostin. Tää on niin tämmöstä, että osaan pelata. Vähän banaania. Enää tähdet auta mua yhtään, kun mä oon vika. No, kyllä vähän speed boostia antaa. No mut anna joku kultasieni mieluummin. Niin, Toadi, älä yhtään keuli sieltä, no niin. Me ollaan hirveet rebeleet, meillä on kummallakaan turvavyö kiinni tällä hetkellä. Jee. Kun ei oo sitä hiton Wiiin piuhaa tossa käden ympärillä. Sieltä tulee vielä vihaiset tarhan tärit soittelemaan meille, että näyttää huonoa esimerkkiä. Pitää flaggata video, kun ollaan innaprote content, ei turvata. Ei helvetti, no, yes! Saakeli Wickler, painus nyt siitä. Oli aikakin olla tippumatta tosta vikalkierroksesta. Nyt vielä! Blokkas mut 4 kertaa. Ai nyt on sun vuoro tippuun lopuksi. Jep. Ei jumala, kun tulee tuolla mega siellä. Nyt et jyrää. Lopu kesken. Joo! Justiin kun tos kesken ilman, että no niinku ainoa kohta, missä ei saanut osua. Niin. Olen tuo. Tapan sinut. Jotenkin musta aina tuntuu, että Mario Kartin pitäis tää tekoäly huijaa. Ei oo totta! No vitoseksi. Katsotaan viimeisenä. No nyt joku superaitemi tästä tulee. Et... Toi ei kyllä paljon lohduttanut. No ei. Jos... Ehkä korkeintaan ollaan sinisellä kivellä olis saanu tokavikaks itteensä. Ei ehkä, tai ollaan superturbolle ehkä vähän päässy, mut ei mitään. Sijoitukset on vähän tälleen liian huonoja. Hmm? Vähän liian huonoja. No kun nähdään saatanan rati. Niin. Kun... Kyllä me nää kentät osaan. No hyvä tietysti selittää, mut... Niin. Kun tää gameplay on tällaista. Ajatellaan, et mie menin tän pelin läpi tällä ratilla. No mä rakekuittaisin, kun mä saan tarpeeksi hyviä tuloksia. Se en edes muista, koska mä oon viimeksi pelannut tätä. Sitten voitais mennä... Koopa Cape tavallaan olisi kiva, mutta ei helvetti uskalla mennä. Hei, se eikö se on susta hyvä Koopa Cape? No joo, muistasin ollaan klitsi, sinne. Kun pelattiin 3DS, kun mä lensin yhtäkkiä sieltä putken katosta läpi ja jouduin kentän alkuun. Ai niin, mitä helvetti. Ai niin, me vissiin pelattiin se on ihan ekoi kertaa. Niin, tämä just silloin. Ei sitten yhtäkkiä vaan kierros taaksepäin, ihan normaalisti voitettiin sen jälkeen. No ei, viimeisenä. No taas! Pitäisikö jätä Hot Rodin viedä takuuvaltoon? Ehkäpä. Tuo jyrähtää koko ajan. Nyt snipataan tai yks kaveri. Ui! Tuo oli taktikoitu juttu. Tähän me tää joku tässä saa ton Blue... Tää ton... Käytän Falconin auton.
mut sitten tässä ei oo Falconia pelattavaa. Mitä se ois kyllä eeppistä, jos se ois? Niin on just, että Nintendo pieniä tällasii cameoita. Kun ihan X-Zero X-aa on tullut vissi uutta peliä nyt ikuisuuteen. Eiks se GX-aa uusi? On ja se on se GameCube. Eiks sinäkin ollut just joku, ihan joku toinen tiimi ollut tekemässä sitä? En mä tiiä, se on kuulemma ihan naurettavaa vaikeekin. Joo, no mä pelasin sitä niin täällä Jussin luona kerran. Joo. Ja sitten sen ekan tehtävän jälkeen mun piti rakekuittaa sen, mä vaan katsoin ne kaikki kutskenet sieltä ihmeen Librarysta sieltä. Joo, se on kyllä oikeesti yks sellaan pelihistorian vaikeimmista peleistä. Tai nyt pelihistorian ainakin GameCuben vaikeimmihin kuuluu. Nyt en mä tiedä mikä siinä sit oikein. Ne vaan jotenkin oli tuplas nopeampi ne viholliset tai jotain. Et oo tosissaan nyt. Pankki kong! Kys, tuosta! Että pitäis aina, vois lainaa sen Jussilta tehdä sit pelitulille mitä. Katso. Kuinka monta kertaa onnistaa rakikuittaamaan tunnissa? Ei nyt mitään tunnin videoita jaksais tehdä sen vaan. Miten oli joku se 48 minuutin tätä video muistaakseni? Ei se onhan mullakin pitkiä videoita, mutta tällä kun mulla niinku tulee toi tietokoneen speksit tällä hetkellä vastaan, että tää kuvalla on minun mä teen, mä voin tehdä maksimissaan 40 minuutin videoita, ja ne menee piloille. Jaa. Mitellään jos siitäkin. Niinku jollain vähän parempi tietokone. Niin. Sitten me käytäis todekin terrorien kuvaamiseen. Siitä oli tiukka. Tänne on vauvahahmot, on kyllä niitä on paskin idea ikinä. Oo, laittais vaan jotain muuta hahmoa. Niinku siinä Partners in Timeissa se vielä niinku oli ymmärrettävä. Oletko sen pelannut? Pelannut sitä vaikka vielä... Kauan on kyllä pitänyt pelaa sitä, mutta en oo löytänyt sitä koskaan itelleen käsiimistään. No siinä se nyt vielä ymmärtää, kun se on niinku aikamatkausta, et sen takia siinä on. Niin. Mut niinkun, laitetaan Mario Kartin puolet vauvahaamoja. Koska tulee niinku joku Baby Wario. Sellaan on ihan varmaan on jo. Siis, oo, sellaan on. Siis, niin, se kyllä vissiin jo sinne DS:n Yoshi-pelissä on niinku jo. Jos siinä pääs olla. Et joku Baby Hit on Donkey Kongin jo siinä ja. Teikö on ihan parhaat. Ajot tullut ajettua tällä kertaa. On vielä yksi kenttä, vois ottaa läpä joku Rainbow Roadin. Joo, ottaa Rainbow Roadin. Voi morjens. Mä en edes. Ei, kyllä mä tää vielä niinku meen ohi jengistä. Saa, no nö. Nyt tähällä lähtää nyt. Että kyllä tapas sen kentää. Mitä? Et osu kenekään. Joo! Ei varmaan. Tuo normaalisti blooperista ei oo niinku mitään haittaa, niin just silloin kun oli se, että yhoittoo yhteen, kun se on saatana sähkö juttu. No taas sähkö, ei oo totta. Nyt tuodi, et syötä mulle sitä banaania! Et syötä banaania! Noin kolmanneksi. Kala 12, 11, 10, noin siinä 9. Nyt pääsin eka kerran vasta parhaan kolmeen joukkoon. Eikä nyt joku Baby Daisy oikeesti voittaa. Niin, siis ihan mitä oikein. Helvettiä? Tai olla ihan ikä ajokorttia sillä vielä. Ei välttämättä. Ja sitten Rainbow Road. Legendaarisin kenttä koskaan. Niin paitsi, että se joka kerta vaihtuu. Eikö tässä ollut kaksi Rainbow Roadia? Tässä on se jonkun toisenkin pelin. Ei, se tässä se on siinä Mario Kart 7. Joo. Onko se joku SNESin vai minkä se on? Joo. Nyt jos ei keittää tällä kertaa. Oho, nyt se oikein. Nyt on kuule. Tästä voi onneksi tippu heti alus alas. Jep. Ei kiilailla yhtään sieltä. Tuosta. Noin! Se oli helvetin hauska pelaa aluks. No mitä vittu näin saman tien. No. Toadilla, kun kaikki toi aina alas, pitää pelaa Donkey Kongilla. Niin. Nyt ei varjolla sitä ongelmaa oo. Mä en niinku tajua mitä iloa niin sit Lightweight-hahmoista on, kun joku tällä körmä tulee siihen kylkeen sen, kun tyyli se auto räjähtää. Eiks ne kiihdy sentään nopeesta tai jotain sellaista? No joo, ei, mut kiihdyppä nyt koko ajan sieltä rotkon pohjalta, niin... No niinpä. Käänny! Ja nyt lähden ihan varmaan rotkoon! Okei, Funky Kong tietää mennyt siinä. Onneksi ei tippunut! Ei, tot olis taas wow. Tää on tää älyttömän hyvä, saat tähän boosti-kohtaan tää kultainen siihen, niin... Ei auta juuri yhtään. Nyt voit tykitellä tän ihan saatanasti. Mä oon kerran etänyt tästäkin ohi. Sama. Mitenkään siinä käy joku banaani taas vuolossa just vastaan, että kuka se on? Mulla on vissi, että mä vedin liikaa sieniä. Vedit liikaa sieniä? Siis mä vedin kultasta sieltä ihan törkeästi, niin sitten... Ei tästä voi! Ei jumalauta! Siinä se meni. Niin, no minä! Sen voi näyttää jännältä. Nyt tuli oikeesti mieleen toi Sonic Racingin, mikä mulla on
tolle boksille. Onko se minkäänlainen? On tuolla demo siitä. Se on ihan helvetti hauska, kun se on niin vitu ärsyttävä. Hauska ärsyttävä, okei. Okay. Ei siis kun sille repeilee, kun se osaa olla niinku välillä niin perseestä. Kun se on oikeesti semmonen yks boosti siinä kentässä. Kun me viime streamissä pelattiin sitä Villen kanssa, se on upattu tubeenkin se yks kohta siitä. Missä kun se niinku on suoralla boosti. Joo. Ja se boosti vie rotkoon. Okei. Okay. Sitten eka kerroksen Ville menee siihen repeen ihan saatanasti, että mitä se oikein tapahtuu. Ja mä en huomannut sitä, itse seuraan kerrokseen mä menen siihen. Noni. Oletteko ennen pelannut kenttää? Mitä? Oletteko ennen pelannut sitä samaa kenttää? Ei, kun mä en oo lukannut siihen vielä kaikki kenttiä, kun ne pitää ostaa siihen. Jaa, mehän on typerästi. Se on musta hyvä, että silleen mitä enemmän pelaat, niin unlockaat kaiken. Vaikka niin, no niin, se onkin, että siitä saa niinku sitä pelin sisäistä rahaa, kun menee nyt kenttiin siis. Ei pitkä, mä vihaan tätä ratsia. Ei suutaa, mitä helee! Niin ratti on täysin niinku... Ratti täysin vasempaa ja auto kääntyy oikealle, joo. Kauankohan tää video on mennyt? Mä haluan ottaa jonkun yhden reissin jollain kuviohjelmen. No voi jumalauta! Ai tää ei ollu vikakiekka! Ei ollu. Nyt lähtee, no niin. Se on meidän vika kilpailu tästä mukaan viimeisenä. Ei vittu, ei oo mahdollista. Vetääkö vielä joku semmonen... Kauankohan on mennyt tätä videoa? Ei, mä tiiä. Varmaan joku... Ehkä joku reilu 15 minuuttia. Niin vetää joku yksi tai kaksi kenttää kuvioihämmin, niin menee sitä vähän paremmin. Joo. Mennäänkö rotkoon bullet midillä? Nyt tietenkin mennään. Ei jumalauta! Ei mennyt rotkoon. Missä olisit minut niinku parin sentillä? Taas mä saan tän kultajutun tähän, missä tää menee vaan hukkaan. Kato, tää menee vaan, tuo aika vissiin kuluu vaan, kun tossa kohdassa. Ei tää taas. Tänny! Ei! Mitä tää taas sekoilee? Hei, mä en oo vika. Koska sä oot. Tästä on joku meme-kuva. Skumbag Mario Kart-ratti. Käännä oikealle. Auto kääntyy vasemmalle. Tiputaanko vielä lopussa? Tiputaan! Oi! Voi saa. Ei mennä sun ohi, ei mennä sun ohi. Eihinkö? Ei! Enpä se heikkää, sä oot noin kaukana. Hei! Kaukat on mennyt. 18 minuuttia vasta, okei. Mä en oo ikinä sanonut noin vähän pisteen tässä. Viimisenä. Hyvin menee. Onks sä olit siinä, sä olit siinä ekas kesäs kuues. Joo. Ja kaikissa muissa vika. Jep. Better luck next time. Better luck. No, itseasiassa kyllä. Nyt otetaan GameCuben ohjaimet. No niin, saadaan jotain aikaakin. Nyt pitää vissiin mennä backiin pari kertaa ja heitään nuo ohjaimet helvettiin. No niin, nyt on GameCuben ohjaimet käytössä ja otetaan vaikka joku... Sä olis tehnyt joku kahden reissin. Vai? No, mä tiedän, kai siltä saa ehkä. Katsotaan asetuksesta. Best race. Päästä luku 1, 3, 2. No niin, 2. Okei, no toi 2 on ihan hyvä. Solo. Nyt otetaan joku vähän tuttu ja turvallinen. Otetaan vaikka... Birdo. Ei todella. Ekan kävi Toadette ja nyt Birdon kohdalla. Tää Ekmania. Egg one. Eipä löydy noot, jos mennään vaikka... Eihän se toi tässä pelissä. Eikö? Ei. Se hit on muunan mobiili. Tää nostalgia sitten. Mä pelaan itekin sillä... Se DS-versiossa. Joo, se on hyvä. Nyt mä haluan toi Delfino Squareen. Oh. Hehe. Tää oli mun lempari DS:stä. Aikoinaan DS:llä tuli aika paljon pelattu netistä kenttää. Sitten siellä oli jotain ihan älyttömiä jätkiä, ketkä oli jotain puoli minuuttia ennen muita maalissa. Siinä on kyllähän kummallinen se pelisysteemi, että jätkät vaan liukuu ihan helvetistä. Tätä alkoi lakaamaan vähän sen. En mä tiedä. Oli liian hyvä kuva. Mitä vittu, tönikään mua vielä lisää. Jokainen uhko kävi mun kyljessä. Ja se on ihan helvetin hyvät musiikit. Oh. Tekee mieli pelaa Sunshinea. Mistä käytti aiten? Tästä toisesta liipasimesta. Mistä? Tästä toisesta liipasimesta. Ah, okei, nyt heti pommi kosahtaa. Ei jos lakkaan. Jyrätään joka saattaa. Et jyrä! Mä en edes yrittänyt osua. Joo. Mihin tää osu? Törmäsi näkymättömään seinään. Niin, no todennäköisesti meni vaan joku jääpä vierestä. Ei, kun se oli vasemmalta. Nyt ne kyllä osuivat kohdalla. Ei saa kerran. Niin on hyvä sanoa, kun mä en nähnyt. Tuo Rosalinahan kummallinen, kun sieltä kuuluu jotkut avaruuskajut, niin se äänis vaikkei se on avaruudessa. Mm. Miksei tää keulino? Onkohan tästä Voi saatana. Nyt varmaan kun akut lopussa ja loppuu kesken matsi. Bye bye. Hyvä kehu, että menee paljon paremmin.
Olet ehti just turvata. Mut mä lyödään liikaa. Tulen häiriksemään. Saatana. Ei kiilailla. Mulla on... Ei, saakeli! Mulla on jöötimpi äijä. Noniin, baby paskiaiset, lähtekää pois. Noniin! Tyrannosaurus Rex tulee. Tai sitten ei. Miten toi on yks on vieläkin tuolla? Kuka se on johon? Bowser Junior! No, taas sama kohta. Mä en edes muistanut, että se on tässä. Mistä me tautta snaippaa mut tuolla vihreä kuorea? Eiks osaa kun perus? Mutta mä snaippaan sen. No niin, ensimmäinen. Mistä muuten tota aina tekee niitä uustettu tyyppiä, mikä niitä temppuisi? Nuolesta ylöspäin. Okei. Okay. Siin kerran tai kaks palaa tätä tukeohjaa. No niin, kuka johtaa heti kun otettiin GameCube ohjaa käyttöön? No, siellä menee apina. DK. Kong. Ei saatana! Oletko pelannut DK64? Mä oon pelannut sitä aika vähän. Ville aina sitä kehuu, mut... Se on pirun hyvä itsekin mennyt sen läpi aikoinaan. Se DK räppi siinä. Joo, sit se emulaattori, kun sitä pelaa, niin se räppi menee ihan niinku epäsynkin, ja sit se lauseet tuli väärässä järjestyksessä. Mm. Ammut sen joku punaisen. Joo, mä oon tää vähän kauempaa. Hiukan kauempaa. Mikä me otetaan viimeisessä kentäksi? Tää asia joku hieno. Mutta melkein osu. Nyt joku sininen kivi. Nää on pommi. Ultimaattinen johto! Heitit sen ittees. Joo. Tuosta olisi ollut vielä hyvin todennäköisesti tippuu alas, mut et tippunut. Mm. Et oo tosissas. En ota damagea koskaan. Miten sä voit olla silti kolmas? En mä tiedä. Jos se osuu vähän noihin muihinkin sininen kivi, kun mulla on niin hyvin kiihtyvä auto. Ja sitten laitetaan vielä yksi kenttä. Hyvin riittää aikaa. Nyt joku ihan älytön. No Rayboroodin älyttömämpää. No, ei ole jotain Luigi-sirkoja. No siellä vuonna, että se satan olla. Otetaan... Olisiko Dry Dry Ruins mitään? Ota vaan. Siellä löytyy kaikki hauska glitsejä. Vai sitten olisiko niinkun... Grumplevolka. Eikö Coconut Mall, se on eeppinen. Hei, ihan hirveä. Ota Warriors Goldmine, niin katsotaan monta kertaa tippaa alas. No joo. Tää on niinku enemmän perseestä vielä kuin Rainbow Road. Mm. Varsinkin rateilla. Siitä ei puhuta. Tää niinku hard mode. Tiid, no niin. Vähän niinku Mario Kartin Nutslockeen. Mm. Tiput kerran ratilla, niin sä oot kuollut saman tien. Eikö se ollu hyvä videoaihe sulle? Me Mario Kartti silleen läpi, että et tipu kertaakaan. Joku ei mulla oteta Mario Karttiin. Me on lainaa, ne ihmiset kun me lähdet pelailla. No mitään kertoo. Mitä aina resettaa, kun tipahtaa? Voi morjes. No voin mä yrittää tänkin mennä jo silleen, että mä en tipu kertaakaan, mut se ei... Se ei todennäköisesti ole riippuvainen musta vaan noista kaikista pommeista, joita bensästä tulee yleensä. Hetkinen, minnes me nyt oikein mentiin? Sä menit sinne joku extra place. Placeen. Joo. Tiennytkään täällä tällä. Tää kyllä, sinänsä kun nää mopot on ihan helvetin hyviä tässä, niin näitä on hauska käyttää. Tai mun mielestä nää mopot on niinku siistejä, mutta tää on kuitenkin Mario Kart. Niin. Niin, ei tää mikään hiton Funky Kong Bike Wii oo. Tää on okay. Mario Kart Wii. Koska netissä kun pelaa, ainoat mitä sieltä tulee on Funky Kong ja moottoripyörä. Mikä se Funky Kong on niin hyvä? Koska näissä on... Noo, tipun alas! Niin semmoset... Näillä jätkillä on piilotetut statit, jotka jotkut tyypit on selvittänyt. Joo. Niin Funky Kong on näistä painavista hahmoista pelin nopein. Okay. Et se on nopeampi kuin ne sille jotenkin minimaalisesti, mutta tarpeeksi, että kaikki käyttää sitä. Nyt jos siellä jotain... Mitä? Niinku, minkä takia Funky Kong otettiin tähän, kun se on Donkey Kong kautta, onko Diddy Kong tässä? On, no, siellä on ollut vaikka Dixie, mikä on ollut
DKC2 ja 3 pelattavaa hahmoa. Sen jälkeen se on ollut missään pelissä. Entä mun mielestä on muutenkin vähän kummallisesti. Taas joku Valuigi otetaan pois Mario Kart 7 ja... Niin joku Metal Mario. Niin. Joku Metal Mario nyt on ollut viimeksi. Hitto Mario 64. Niin. Eikö se ollut tossa Smash Brosissa? Kumpi on tullut ekana? Smash Bros. Vai Mario 64? Kun Smash Bros. On niin... Eikö se olihan oli... Mario 64 olihan ton tota... launchi, niin konsolin mukana, eikö se niin mennyt? Miten tää meni näin vitun huonosti? Mä otin ihan järkettömästä lämää. Sama juttu, menen sen tos alas, kun mä olin just. Missä sitä pikanaiten boksikin. Ai, mitä meninkään sanomaan? AI! Eka! Ja ei oo totta. Sä eikä hänettiin joku itemi edessä, se oli sieniä väistinsä. Mm. Nää meni ihan plörnäks nää kaikki matsit. Täytyy ottaa joku kerta uusiksi. Joo. Enemmän pisteitä kun on puolella jengistä yhteensä. Mä en mitenkin, missä on vaan 30 pistettä, mut se olikin 2 reissiä vaan. Niin. No se on about puoli tuntia sopimista kantaa vielä tämmönen ultimate palkintotilaisuus. Joku Baby Days on siellä. Ja hito Bowser Jr. ja... Niin. Ja Gay Pride Mario hiton kuumaava pallo menee tuo. Ihan normaalisti. Noniin, eiköhän se ollut niinku siinä. Heitäpäs vielä joku mainospuhe tähän loppuun. Mitä kanavalta löytyy? Aa, sellaistakin saadaan. No, mitä siellä tällä hetkellä on? Siellä on aika pirun monta tuntia Terrariasta läpipeluuta ja vähän se jotain randomia, vanhaa pelikokoelmaa ja vähän muuta sellaista pikkuvideoa. Tulevaisuudessa alkaa tulla sellaista sarjaa, että otetaan aina joku vanha peli hyllystä ja aletaan sitä sitten mätetään joku ykkösmaailma tai eka kenttä tai vähän sellaista läpi. Varmaan tuossa parin viikon sisällä, kun nyt saa jostain Capture Cardin taas kuntoon. Niin no, sulla on kyllä iso pelikokoelma, mitä mä tiedän. Joo, kattokaa sieltä, jos haluat, siellä on 300 subspecial pelikokoelma, niin näette sellaisen giganttisen kasan pelejä, mikä on tosi kyllä lisääntynyt tässä nyt muutaman kuukauden aikaa enemmän ja tullut konsoleiltakin lisää. Mutta yes. Näin, Mario Karttia ehkä joskus lisää, mutta tällä kertaa se on morjes. Se on moro.